Moi ensimmäiseksi. Toivotan kaiken hyvää joulua ja ystävällistä terveyspaaria ja paljon ja niin edelleen. Mutta tässä mä olen nyt taas S-Marketissa myynnissä omat käsityöt. Tässä on mun oma käsityö. Tässä myös on oma käsityö. Niin, tässä on. Ja nyt mä käännyn kamera, että voisitte nähdä mitä mä olen tehnyt lisää. Noin. No niin. Kato, ihana simpukalauku. Ihana simpukalauku, toiset laukut. Sitten tässä on uusi juttu. Mekon uuden vuoden tällainen koriste voi tehdä näistä bling bling tekniikoista. Noin, tässä mun sitten ne on peilit. Ne on mitä? Ne peilit tässä on ihanat. No ja tässä nyt avaimen perät. Avaimen perät ihan eri pituudet, bling bling on kaikki. Tässä puhelinlauku, tässä on toinen puhelinlauku. Noin. Tässä on enemmän näitä kauniita koruja ja mun käsitöitä. Ja tässä on se lamput, mikä jos olet kiinnostunut. No niin, tässä on. Noin. Tervetuloa tänään S-Marketin 6 asti. Olan Gretan makraami. Kiitos.